Kristi uskon ABC-ohjelmassa pastori Pentis Metzinger ajattelemaan yhdessä meidän heikouksista. Kirjakamariohjelmassa tällä kertoa kerromme suomalaisen kirjailijan Onervan tuotannosta. Liäkeheinien käytön webseleisien salaisuuksista kertoo Valentina Ragozina Veroiden Tedolang-ohjelmassa. Kesällä webseleiset juhlitaan niin sanottuja pyhiä neuvonantajia ja praznikkoja, kenelle te mitä varoin annitte neuvoja tai miten juhlitaan semmoisia praznikkoja. Omin silmin ohjelmassa katsokkoa kotosalla ohjelma. Tällä kertoo paistama mansikkapiirakkoa.